No, erittäin hyvällä mielellä, että heti kun tänne messukeskuksiin tuli, niin huomasin, että nuorista saa tosi paljon virtaa ja heillä on tosi hyviä ratkaisuehdotuksia. Nyt on tosi kiva, että nuoret tuolla asiantuntijoiden kanssa keskustelee, mitä he voisivat vielä enemmän tehdä. Ja ennen kaikkea niin kuin mä näen hyvin tärkeänä sen, että nuorten ideoita pitäisi kuulla päätöksenteossa ja myöskin nuorten näkemyksiä.